joka päivältä, että mä oon laittanut niinku aina sen päivän. Harrastatko sä niitä? Mä niitä harrastan. Niin, kun mä just ajattelin, että et sä kyllä oot puhunut. Me vaan vitsailtiin täällä silloin yksi päivä. Joo. Toi on tehty, toi iso pölyprä sillä siirtonurmi 4. 2003 mulla on joku valokuva siinä. Joo. Missä niitä neliöitä niin laitetaan tuohon. Joo. Sehän on aika hyvin kestänyt. No niin on. Tosin siihen on nyt ilmeisesti vähän vaikuttanut se, että se on kasvanut noin pitkäksi tuo nurmikko. Niin nyt sieltä ei taas oikein pääse nousee. Tää varmaan on. Kyllä se menee sinne just.